Miten työohjaus on auttanut sinua yrittäjänä? Me ollaan käyty Outin kanssa paljon läpi tavoitteita. Outi on auttanut minua kirkastamaan niitä, että mitä mä haluan. Oli kyse sitten yksityiselämästä tai yrityselämästä. Ja sitten kun ne tavoitteet on saatu kirkkaaksi, niin Outilta on tullut työkaluja, miten niitä saavutetaan. Ja sitten Outi on auttanut löytämään mun vahvuuksia, jotka on ollut ehkä niin siellä henkilökohtaisella puolella, vaikka niin empatiakykyä, niin että miten sitä voi hyödyntää sitten taas siellä yrityspuolella. Tai sitten taas niin kun mä oon ollut melko jämäkkä siellä yritystoiminnassa, niin sitten Outi on auttanut siihen, että mä otan sitä taas käyttöön kotielämässä. Joo. Se on mun mielestä ollut kaikkein tärkeintä siinä työnohjauksessa, että yrittäjä on ihan ihminen, että vaikka on niin kuin kaksi puolta, on se yritys ja yksityinen puoli, niin me ollaan käsitelty niitä molempia kokonaisuutena. Yes. Mitä hyötyä tiimille on ollut yhteisistä työnohjauksista? Meillä on aika nuori tämä organisaatio. Me aloitettiin ihan siitä, että tutustutaan. Mm-hmm. Päivittäisessä elämässä ei välttämättä tule niin hirveästi puhuttua siitä, että miten haluat, että minua kohdellaan tai se ei tule niin kuin tajuttua, että minkä takia tämä tuntuu toisesta väärältä. Niin se oli ihan, että lähdettiin siitä, että tutustutaan ja että tulee ne toisten toiveet esille. Ja sitten sen jälkeen ollaan menty siihen, että ollaan rakennettu yhdessä sitä meidän yrityksen tapaa toimia. Kenelle ja millaisiin tilanteisiin suosittelisit Outin työnohjausta? Varmaan kaikille. Voisin sanoa, että mikäli haluaa, että asiat muuttuu pahempaan päin, niin sitten en suosittele. Mutta jos haluaa niin säilyttää nykyisen tai pyrkiä parempaa kohti, niin sitten suosittelen. Joo, kiitos.